No niin, terve vaan kaikille pitkästä aikaa. Tulihan se kesä ja kevät ja sulat veet viimeinkin, niin on tässä kesälomalla alkukesästä heti, niin ajattelin, että lähdetään oikein kalahommiin ja ajelin aamusta tänne Kärsämäelle. Ollaan täällä Onkilammella pikkusen Kärsämäestä pohjoiseen ja täällä on tämmönen kirjolohi ja taimenistutuslampi, niin ajattelin sitten tänne tulla päiväksi vähän uistinta heittelemään. Ja tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä tuon Keskipiste Leaderin ja EU-maaseuturahaston kanssa. Mutta nyt on uistimet paikallaan ja lähdetään uistimia nakkelemaan. Eli tämä Onkilampi on tämmönen 15 hehtaari ihan kirkasvetinen lampi täällä Kärsämäen pohjoispuolella ja tänne on ihan hyvät opasteet. Osasin minäkin jopa tulla tänne ja hyvät parkkipaikat löytyy tuosta tien varresta ja olisiko 100-150 metriä kävelyä tieltä tähän lammelle. Luvat tähän pystyy ostamaan tuosta tien varressa. Siinä on tuo opastekyltti, mistä löytyy ohjeet luvan ostamiseen tai voi sitten käydä tuosta kylältä Kärsämäeltä ostamassa. Että näppärä oli tuosta nettipankilla kyllä ostaa lupaa, niin pääsee suoraan sitten tänne kalalle. Mutta uisti on nyt paikallaan ja tässä on hyvä laavupaikka tässä niemessä, niin tehdään tähän perusleiri ja täällä vermeet, niin eiköhän me lähdetä heittämään uistinta, jos saataisiin joku kirjolohi tänä päivänä.
Tässä nyt on tunteroinen 1,5 tuntia heitelty tätä lampea ja on kierrelty ja muutama eri uistinta kokeiltu. Vai ei vielä ole tärppiä ainakaan tullut. Selvästikin tahnapallopaikka enemmän taitaa olla. Ainakin paljon näkyy tahnapalloja täällä löytyy. Ja että varmaan semmottisella täällä enemmälti pyydetään. Mutta kyllä se saattaa lipukkaankin tarttua. Kirjolohen pyynti on minusta, vaikka se istutuskallaa onkin ja ei ole luontainen laji, niin se on ihan mukava kalastettava. Että Hossassa tuli paljon käyttöä Suomussalmella kun asuu ja aika moni varmaan muistaa minun kirjolohen pilikki-videon, kun tuli tärppiä. Se sitten innoissani oli siinä vähän hökelsin, niin meni koko vapaa jää alle. No, jos nyt ei virvelit menisi tällä reissulla kuitenkaan. Mutta mukavahan täällä on olla, vaikkei mitään saiskaan. Rauhallinen paikka on kyllä ja oikein mukava sievä tämmönen erämaan järvi. Tässä on kuikkapariskunta pyörinyt nyt koko ajan mitä tässä on ollut, niin ihan lähettyvillä. Niin on kyllä mukava ollut seurata niiden touhuja. Ja kohta pitää mennä kyllä päiväkahvella käymään. Kyllä mehtäpalon varoitus on voimassa, niin mulla on rangia matkassa, niin saikataan ja vähän purastaa ja jatketaan sitten vielä kalasteluhommia. Ja vaihteeksi lusikkamatkasta, niin
Tehdään tämmönen pikaratkaisu sitten tälle syönnille. Jaha, siellä kiehukin on vesi. Kyllähän se vaan näppärä on tuo rangia. Ennen oli kanssa tuo pikkurangia, vaan se meni niin huonoon kuntoon sitten. Se oli joskus vuosia sitten Kirpputorilta ostettu, ties miten vanha, niin sen hävitin ja sitten pellelin vaikka minkä näköisellä keittimillä monta aikaa. Ja nyt sitten ostin tässä keväällä tuon pikkurangia uudestaan, niin on se vaan leikkari näppärä peli. Yhdelle hengelle ihan passelia. Ei paina paljon mitään. Mutta tässä laikkaa ja kaneliässää ja pikkusen ruokaa ja jatketaan sitten kalastusta. Ja on kyllä tosissaankin sievä paikka tälleen keväällä. Vähän tuulinen ilma, mutta eipä tuo haittaa mitään. Ja mukava kun täällä on näitä rakenteita. Tässä on 3 laavua tässä lammenrannassa ja pitkosput kiertää, niin melkein nappaskengässä täällä pystyisi kalastelemaan. Ja tämähän on tosiaan Leaderi-hankkeella rahoitettu tämä Onkilamme kunnostaminen ja rakenteet täällä. Elikkä keskipiste Leaderiltä on haettu tätä Leaderin tukea ja sen avustuksella sitten on tämä rakenneltu. Ja Leaderi-hankkeethan rahoitetaan sitten tuolla EUn maaseuturahastolla. Ja sieltä sitä kautta sitten on se rahaa tänne saatu. Ja tämä on kyllä, tämmöisenä pitää mennäkin. Hirveästi nostaa alueen käyttöarvoa ja viihtyvyyttä, kun pääsee ongelle ja on retkeilyrakenteita, mitä täällä käyttää, ja pääsee huonojalkaisetkin pitkoksia ja lapsiperheet ja kaikki nauttimaan näistä. Minäkin pääsen. Ja varmasti tuun kyllä toistekin tässä tähän, kun tähän on sama matka meikäläisellä kotua nyt, kun mitä Suomessa oli Hossaa aina, että eihän tämä ole edes kaukana, vajaa 60 kilometriä. Siellä on kirjolohi kiinni.
Katohan vielä kunnon köllykkä. Voi vitsi, onpa hieno kala. Tämmönen 1,5 kiloinen kirjolohi nappasi lottoon. Ai saakeli, onpa mukava. No jos sieltä vielä toinen tulisi. Kahtokapa. Toinen tämmönen kunnon mörökölli. Onpa huippu. Huhhuh. Kyllä se syke nousee aina kun kunnon kala on kiinni koukussa. Tämän päivän pyydys olikin sitten tämmönen aamunnakkelin punaisella, vai sitten tämmösen mustaselkäisen kultamahasen jigiviritteisellä pyrstöllä oleva loton. Tää oli viime syksynä Vapaaleijalla kanava Oskarin kanssa Hossassa ahvenkalassa ja Oskari antoi mulle tämmösen ite virittämänsä jikiin tai lotoon. Niin voin sanoa Oskari, että hyvin toimii ainakin kirjolohelle.
Mutta kyllä tämmöstä kotiinmeniäisten kanssa kehtaa lähti, että mulla on kiintiö täynnä nyt näitten kanssa, niin ei tässä tämä enempää yhtään vuosi kyllä kalamies toivoakaan. Tosi hyvin onnistui kyllä tämä reissu. No niin, tavara tosi pakattu ja kalat on kyyvissä. Taidetaan lähteä kotiin kalan savustukseen tästä. Niin oli kyllä positiivinen kokemus. Se on aina uusien paikkojen kiertely ja kahtelu, vähän semmoista hakuammuntaa. Harvoin sillä ja silloin saapi, mutta tänä päivänä kävi kyllä tuuri. Pari hienoa kalaa saatiin. Olipa kyllä veikkiä ja mukava. Mutta tämä oli kyllä tämä tosiaan Kärsämällä tämä Onkilampi, niin näppärän matkan päässä ja hyvät puitteet on täällä kyllä kalastelemassa. Niin ei muuta kuin ehdottomasti kannattaa kyllä jokaisella, joka vaan kynnelle kykenee ja paikalla pystyy käymään, niin piipahtaa. Mutta ei siinä, lähdetäänpä tuonne kotipuolelle vielä, niin lähdetään savustelemaan.
Joo vain. Se oli semmonen reissu Kärsämäelle Onkilammelle ja hyvästi kyllä kaloja saatiinkin. Mukava päivä. Muutenkin oli siellä luonnon keskessä. Mutta minä jään tässä outtelemaan nyt kuule noita savukaloja, että ne siitä kypsyy. Ja sitten pääseekin herkuttelemaan niiden kanssa. Mutta kiitoksia vielä keskipisteliiderille ja että tämmönen video päästiin tekemään ja ei muuta kuin minun puolesta kiitos kaikille katsojille myöskin. Ei muuta kuin seuraavaan kertaan ja palataanpa ensi seikkailulla. Morjens!